Ole hyvä. Kiitos ja oikein hyvää iltapäivää teille kaikille siellä etäyhteyksien päässä. Mä olen todella iloinen siitä, että tämä seminaari on järjestetty ja työryhmä on tehnyt erittäin hyvät käypähoitosuositukset. Ja erityisen iloinen mä olen siitä, kun on tätä seminaaria kuullut, että tämä terveyden edistämisen, lihavuuden ehkäisy on isommassa roolissa, samoin tämä moniammatillinen työ. Me todellakin tarvitaan kaikki mukaan, kaikki ammattiryhmät mukaan lihavuuden ehkäisyyn ja hoitoon. Tämä on niin iso ongelma, että siitä ei yksikään ammattiryhmä tai yksikään taho selviä yksin. Se, mistä mä olen tänään teille tulossa puhumaan, on politiikkatoimista lihavuuden ehkäisemiseksi. Mä tuun sosiaali- ja terveysministeriöstä, eli mun näkökulma on hyvin pitkälti tämmöinen valtionhallinnon, mitä politiikkatoimia voidaan tehdä lihavuuden ehkäisemiseksi. Lyhyesti sanottuna aika paljon. Vaikka me aika usein ajatellaan lihavuutta niin kuin yksilön kautta, ja toki yksilö onkin siinä keskiössä vanha totuus siitä, että lihavuudessa energiansaanti ja energiankulutus pitää olla tasapainossa, jos painoa pyritään hallitsemaan, ei ole minnekään hävinnyt. Me tiedetään, että monenlaiset elintavat on yhteydessä painonhallintaan. Me ollaan tänään kuultu unesta, ollaan kuultu psyykkisistä tekijöistä ja muista. Niin kuitenkin se, että mitä yksilö pystyy tekemään, millaisia niin kuin mahdollisuuksia hänellä on toimia niin, että paino ei nouse, niin liippuu aivan olennaisella tavalla siitä ympäristössä, missä hän elää. Eli miten perhe syö, minkälaisia ruokapalveluja on tarjolla, millaisia elintarvikkeita, kuinka houkuttelevia ne on, mitä ne maksaa, kuinka helposti ne on saatavilla, kuinka helppoa liikkuu siellä lähiympäristössä, minkälaisia harrastuksia on mahdollista tehdä, miten on voi vapaa-aikaa viettää, kuinka kuormittava työ on. Eli hyvin monenlaiset tekijät vaikuttaa siihen, että miten sitten sen ihmisen energiatasapaino toteutuu. Ja jos me puhutaan politiikkaa, niin politiikka on jotain, jotka aika pitkälti toimii siellä taustalla niin kuin mahdollistajana näille asioille. Eli meillä on hyvin monia politiikan lohkoja, jotka potentiaalisesti vaikuttaa painoon. Maatalous, terveys, koulutuspolitiikka, liikennepolitiikka, se, että miten kaupungit suunnitellaan, miten yritykset toimii ja näin päin pois. Ja sitten meillä on tietysti kaikki muut siihen yhteiskuntaan liittyvät tekijät, jotka vaikuttavat myös politiikkaan niihin valintoihin, joita tehdään. Mitä me arvostetaan, mitkä on tärkeitä asioita, jotka nousee poliittiselle agendalle, mitkä on meidän taloudelliset resurssit, mitä mahdollistaa lääketiede, mitä mahdollistaa teknologia. Eli tämä on niin kuin iso kakku, jossa niin kuin tavallaan poliittisella päätöksenteolla on tietty, tosin tietysti rajallinen rooli. No mitä me sitten käytännössä voidaan siellä politiikkapuolella tehdä? Ja mä nyt puhun primääristi koko tämän esityksenä ja valtion hallinnosta, koska mä sieltä tulen, mutta viitataan tässä nyt sitten kohta vähän muuhunkin. Mä oon tässä nyt listannut ne meidän niin kuin primäärit työkalut. Meillä on karkeasti sanottuna 4 eri asiaa, mitä me tehdään tuolla ministeriöissä. Ja se vahvin ja järein työkalu on tietysti lainsäädäntö, jota pystyy tekemään käytännössä vain ja ainoastaan ministeriöt. Toki iso osa meidän lainsäädännöstä tulee myös muualta, eli me ollaan osa EU:ta ja EU vaikuttaa siihen, minkälaisia säädöksiä meillä on. Ja me tietysti ollaan osana EU:n jäseniä vaikuttamassa siihen. Esimerkiksi elintarvikelainsäädännöstä niin tuommoinen 90% tulee EU:sta. Eli se ei ole enää meidän kansallisissa käsissä, mutta me kuitenkin osallistutaan sen lainsäädännön tekemiseen. Eli lainsäädäntö on tärkeä. Mä palaan kaikkiin näihin vähän tarkemmin kohta. Sitten meillä on informaatio-ohjaus, mitä me itse asiassa tänäänkin tehdään. Eli käypähoitosuositukset on informaatio-ohjausta. Ne ei velvoita mihinkään, mutta ne esittävät toiveita siitä, että mitä tulisi tehdä ja miten asioiden tilan tulisi olla. Meillä on monenlaisia ohjeita, meillä on vertailujärjestelmiä, toimintasuunnitelmia, suosituksia. Kaikki tämä on sitä, mitä valtionhallinnossa tehdään erittäin paljon. Se on ehkä se pääasiallinen työkalu, mitä me tällä hetkellä käytetään. Sitten on tietysti raha. Eli minne laitetaan resursseja, minne laitetaan panoksia, miten me rahoitetaan erilaisia hankkeita, ohjelmia, palveluja, minkälaisia valtionosuuksia, miten STEA-järjestelmä toimii, minne rahat siellä menee, miten terveyden edistämisen määrärahat, miten strateginen tutkimusneuvosto, valtioneuvoston kanslian TEAS-hankkeet ja muut. Eli meillä on useita sitten keinoja myös laittaa rahaa tärkeiksi koettuihin asioihin. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä tässä listalla on yhteistyö, horisontaalinen sekä kansainvälinen yhteistyö.
tänä päivänä mitään ei tehdä yksin. Ei ministeriö tee valtionhallinnossa yksi ministeriö mitään yksin. Se on aina yhteistyötä. Me tarvitaan työryhmiä ja neuvottelukuntia sitä, että me saadaan asiat vietyä eri hallinnonaloille sekä kotimaassa että myös kansainvälisesti. Ja kansainvälinen työ on kasvava osa niin kuin ministeriönkin työtä, koska iso osa päätöksistä tehdään tällä hetkellä rajojen ulkopuolella. No, tässä on työkalut. Mitä me sitten käytännössä tehdään? Se, mikä ohjaa meidän työtä ministeriössä, meidän virkamiesten työtä, on hallitusohjelma. Eli se on ihan keskeinen niin kuin dokumentti. Ja hallitusohjelmahan on se työkalu, joka aina vaalien jälkeen tehdään. Eli kun poliittiset puolueet ovat tuoneet esiin ne asiat, mitä he haluavat edistää, niin sen jälkeen neuvotellaan, että minkälainen, yleensä se voittajapuolue on johdolla se, että minkälainen hallitus pistetään kasaan ja mitä se hallitus hakee, mitä asioita se suunnittelee seuraavan 4 vuoden aikana tekemänsä. Ja periaatteessa me virkamiehet ei kauheasti tehdä muuta kuin niitä asioita, jotka jollain tavalla on hallitusohjelmassa. Toki on niin se perustyö, mikä siellä pyörii, neuvottelukunnat ja muut, mutta aina me katsotaan, että hei, että mitä lukee hallitusohjelmassa, mitkä on ne meidän tämän hetken tavoitteet. Ja tällä hetkellähän meillä on olemassa pääministeri Sanna Marinin hallitusohjelma, joka hyväksyttiin joulukuussa. Se on käytännössä identtinen Antti Rinteen hallitusohjelman kanssa, joka oli silloin aikaisemmin kesäkuussa. Niin kuin varmaan muistatte, niin pääministeri vaihtui ja sen myötä sitten tämä hallitusohjelman nimi, mutta sisällöt on olennaisesti samat. Ja mä tästä hallitusohjelmastakin kerron kohta vähän lisää, eli mitä siellä nyt on lihavuuteen liittyvää. Mutta vaikka mä nyt tulen pitämään tämän esityksen tästä valtionhallinnosta, niin mä haluan jo tässä vaiheessa nostaa esiin sen, että kun me ajatellaan lihavuutta ja lihavuuden ehkäisyä tai mitä tahansa käytännön toimia, niin se keskeinen päätöksenteko ei tapahdu ministeriöissä, vaan se tapahtuu alueella, eli käytännössä kunnissa. Koska kunnat vastaavat meidän kaikista peruspalveluista. Ministeriö ei hoida yhtään potilasta, ei laita yhtään kouluateriaa, ei suunnittele yhtään liikuntakenttää. Kaikki se tapahtuu siellä kunnissa. Se on se ihan niin kuin keskeinen pala tätä vaikuttamista. Ja tätähän Päivi erinomaisesti valotti omassa esityksessään. Ja siellä kunnissa on sitten erilaisia työkaluja siihen, ja keskeisin on, niin kuin Päivi toi esiin, tämä hyvinvointikertomus. Eli jos me halutaan lihavuutta ehkäistä ja painonhallintaa ja lihavuuden hoitoa, niin mä sanoisin, että tärkein asia on saada ne sinne hyvinvointikertomukseen. Ja oli vähän surullista tietysti, että vain 37% kunnista on sellaisia, että siellä on ne tavoitteet ja toimenpiteet. Mutta että hienoa, että meillä on näitä kuntia, jotka on kasvava määrä, jotka on ottaneet tämän omakseen. Seinäjoet ja Sastamalat ja Nokiat ja Lappeenrannat ja Helsingit ja kaikki muut, mitä Päivikin tuossa esityksessään toi esiin. Mutta kunta on tärkeää, ja nyt tietysti me ollaan kohta ison haasteen edessä. Kuntavaalit ovat ensi vuonna, ensi huhtikuussa, eli se on vaikuttamisen paikka teille, jotka haluatte viedä lihavuusasioita lobbaamaan sitä omaa edustajaa siellä paikallisesti. Okei, mutta mennään tänne valtionhallinnon puoleen, kun se on sitä mun varsinaista tonttia. Mä en lähde käymään yksityiskohtaisesti läpi kaikkea sitä, mitä ministeriöt tekee, mutta mä oon nyt esimerkinomaisesti ottanut tänne niin kuin eri teemoihin liittyen niin kuin näitä asioita, joilla voi olla merkitystä painonhallinnan kannalta. Ja tässä ensimmäisenä nyt lainsäädäntö. Ja tavallaan viimeisen 10 vuoden sisällä sellaisia pykäliä, jotka minun mielestäni on tämän kannalta olennaisia. Ensimmäiseksi mä nostin tuon asetuksen neuvolatoiminnasta. Se on itse asiassa ainoita lainsäädäntöjä, jossa painonhallinta on sanana mainittu. Eli siellä lukee, että osana terveysneuvonta siellä on lueteltu ne aihealueet, mitkä kuuluu esimerkiksi neuvolassa, kouluterveydenhuollossa, opiskeluterveydenhuollossa, niin kuin terveysneuvontaan. Painonhallinta, liikunta, ravitsemus on siellä mukana. Sitten meillä on vähän toisen tyyppinen esimerkki. Me pyritään edistämään sitä terveyttä edistävää ympäristöä monella tavalla. EU on tämmöinen koulujakelujärjestelmä, jossa tuetaan kasviksia, hedelmiä ja marjoja. Tämä on järjestelmä, joka me ollaan otettu 3 vuotta sitten käyttöön, ja toiveena se, että lasten kasvisten kulutus lisääntyisi. Valitettavasti sitä järjestelmää ei kauhean monet kunnat ole ottanut käyttöön. Siellä on käyttämätöntä rahaa, joka monestakin syystä ei ilmeisesti ole sitten ollut houkutteleva sinne kunnille. Terveydenhuoltolaki on erittäin tärkeä
siellä on, viimeis kun se uudistettiin, niin sieltähän tuli muun muassa velvoite päätösten terveysvaikutusten arviointiin, sieltä tuli ne hyvinvointikertomukset, sieltä tuli ne pykälät siitä, että terveyden edistäminen täytyy ottaa osaksi kunnan strategista suunnittelua ja budjetointia. Siellä tuli velvoitteet raportoida valtuustolle. Eli sieltä tuli ne työkalut, mitä me tarvitaan siellä kuntatasolla siihen, että nämä terveyden edistämisen asiat, mukaan lukien lihavuus, etenee. Haittaveroista on täällä usein mainittu. Moni ei ehkä tunnista sitä, että meillä on virvoitusjuomavero, joka on jo vuodesta 2014 porrastettu sokeripitoisuuden mukaan, eli ne sokeripitoiset juomat maksaa yli tuplasti enemmän veroa kuin sokerittomat. Eli siinä on yritetty, vaikka se on fiskaalinen vero, niin kuitenkin ottaa myös näitä kansanterveysnäkökulmia huomioon. Ja tämän veron, sokeripitoisten juomien verohan nousi nyt tammikuun alusta, eli tavallaan on sitä kautta yritetty edistää näiden vähäsokeristen tuotteiden käyttöä. Meillähän on myös surullisen kuullut se esimerkki siitä, että meillä oli makeisen jäätelön valmistevero, joka ehti olla tuommoisen 5 vuotta, josta mä olin ainakin tosi tyytyväinen, että se saatiin meidän lainsäädäntöjärjestelmään, mutta sitten se poistui poliittisista suista 2017. Eli kun EU oli tehnyt kanteluja, niin meidän poliittiset päättäjät eivät halunneet mennä EU-oikeuteen katsomaan, että oliko se vero laillinen vai laiton. Ja viimeisenä tuossa pakkausmerkintäasetus. Eli hyvin monentyyppisiä asioita on sellaisia, mitkä potentiaalisesti voi vaikuttaa, mutta eihän meillä tietysti mitään lihavuuslakia ole tai mitään sellaista, että me voittaisiin lihavuutta sinänsä, vaan se tulee tavallaan näiden muiden juttujen kautta. Informaatio-ohjausta on monenlaista. Me ollaan, tietysti siinä on tämä tietopohja, mikä meillä on, jota on tänäänkin käsitelty. Liikuntasuosituksista on jo puhuttu, ravitsemussuosituksista tulee tietoisku tänään, lihavuuden käypähoitosuositustahan me tänään täällä käsitellään. En ole kuullut tänään kenenkään mainitsevan tulevaa palkosuositusta, eli tällä hetkellä meillä on palveluvalikoimaneuvostossa työn alla suositus ravitsemuksen ja liikunnan elintapaohjauksesta, omahoidon tukemisesta terveydenhuollossa, ja tämä on hyvin relevantti lihavuuden kannalta, koska lihavuus on yksi niistä asioista, johon siinä pureudutaan, ja siinä luonnoksessa on myös muun muassa mainittu näitä meidän hyviä käytäntöjä, joita on tänäänkin täällä mainittu, Stopdi ja Neuvokasperhe ja Onnikka. Tämä oli kuulemiskierroksella kesällä, ja se kuuleminen päättyi elokuun lopussa, eli en tiedä nyt mitä kaikkia kommentteja siihen on tullut, mutta tämä on kyllä niin kuin putkessa tulossa ja toivottavasti toimii apuna sitten siellä kentällä näissä asioissa. Plus tietysti se kaikki muu tukimateriaali. Meillä on monenlaisia yhteistyöelimiä, niin kuin sanoin, yhteistyö on tärkeää, valtioravitsemusneuvottelukuntaa, nyt on perustettu uusi liikuntapoliittinen koordinaatioelin. Samoin 5 vuoden tauon jälkeen me saatiin vihdoinkin kansanterveyden neuvottelukunta perustettua. Meillä on erilaisia vapaaehtoisia tai löyhempiä verkostoja, kuten esimerkiksi lihavuuden ehkäisyn asiantuntijaverkosto. Muitakin toki löytyy, tarttumattomien tautien verkostoa. Sitten erilaisia yhteistyömuotoja teollisuuden kanssa, niin kuin täällä mainittu ravitsemussitoumus. Sitten on näitä erilaisia kansainvälisiä hankkeita, kuten Pohjoismainen PromoKids, jota tästä talosta koordinoidaan, joka liittyy myös siihen WHO-suositukseen, jonka Päivi mainitsi, plus sitten erilaisia WHO-eurohankkeita, tämmöisiä joint actioneita, joissa pyritään yhdessä Euroopan ja WHO:n kanssa sitten parantaa sitä ruokaympäristöä ja vähentämään lihavuutta. Eli monenlaista toimintaa. Sitten resurssiohjauksesta on sitä on monenlaista. Mä oon tähän nyt slaidiin nyt koonnut joitakin hankkeita, jotka edistävät mielestäni painonhallintaa, jota ollaan julkisella rahalla rahoitettu. Osa niistä on täällä jo esitellään tarkemminkin, niin kuin tuo Neuvokasperhe. Hankkeiden ja nämä liikkuva kouluopiskeluhankkeet. Hankkeiden haasteenahan kyllä usein on tietysti se, että sitten kun rahoitus loppuu, niin sitten ne hankkeet yleensä jotenkin kutistuu. Meillä on iso haaste valtionhallinnossa, että millä me saataisiin ne hankkeet sitten juurtumaan, koska se on ihan selvää, että me voidaan antaa vaan sellainen piristysruiske, että kehittäkää jotain, joka on hyödyllistä, mutta sitten sen pitäisi tavallaan siellä kentällä kantaa. Ja täytyy hyväksyä se, että aina kaikki hankkeet ei niin kuin sitten etene siihen vaiheeseen, että ne juurtuisi, mutta mä oon tosi iloinen siitä, että moni hankkeista, jota valtion hallinnon resurssinkin on rahoitettu, niin on tässäkin asiassa olleet ihan hyödyllisiä.
Sitten meillä on tavallaan tämmöisiä isompia resurssiohjauspalasia. Viime hallituskaudella oli kärkihankkeet, jossa edistettiin muun muassa sitä uniasiaa, mistä oli tietoisku. Nyt meidän iso panostus sosiaali- ja terveyspuolella on tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusohjelma, jolla on myönnetty valtion avustuksia peräti 70 miljoonaa euroa nämä. Ja yhtenä osatavoitteena tässä tulevaisuuden sote-keskuksessa on painopisteen siirtäminen korjaavista palveluista ennakoivaan ja ehkäisevään työhön. Ja kaikille alueille on tätä hankerahaa jaettu, ja minun tietojen mukaan kaikilla alueilla on näitä elintapaan liittyviä erilaisia työkaluja otettu käyttöön. Että toivotaan, että tämäkin on jotain, mikä sitä auttaa niin kuin muun muassa painonhallintaa jatkossa. Sitten mä otin tähän vielä nämä TEAS-hankkeet, osin ehkä sen vuoksi, kun mä arvasin, että epäterveellisten elintarvikkeiden markkinointi nousee esiin ja moni muut asiat. Eli nämä TEAS-hankkeethan on tämmöisiä valtioneuvoston kanslian koordinoimia selvityshankkeita, jotka tukee poliittista päätöksentekoa. Ja täällä on itse asiassa ollut viime vuosina aika paljon hankkeita, jotka on relevantteja lihavuuden ehkäisyn kannalta. Mä nostin tässä nyt 4 esiin, tässä voisi sanoa, että esimerkiksi tuo kakkospallukka, lasten terveellinen ruokaympäristö, eli Terra-hanke, siinä oli hyvin paljon lihavuuteen liittyvien politiikkatoimien analyysiä. Siellä oli myös erilaisia kustannusvaikuttavuuslaskelmia siitä, että mitä kustannuksia, mitä hyötyjä tulee, jos lasten ruokaympäristöä esimerkiksi muutetaan niin, että lihavuutta ehkäistään. Siellä on hyvin kiinnostavia tuloksia. Yksi tuloksista on muun muassa se, että epäterveellisten elintarvikkeiden markkinointi lapsille olisi erittäin kustannusvaikuttava keino vähentää lihavuutta. Ja sen vuoksi ollaan nyt käynnistetty vielä ihan erillinen hanke, eli tuo alimpaan lukka täältä, eli jossa nimenomaan perehdytään tähän, yritetään määritellä, että mitä se epäterveellinen elintarvike voisi olla, ja tässä hankkeessa myös kehitetään suosituksia siitä, että miten sitä markkinointia tulisi rajoittaa. Nämä ei ole koskaan helppoja asioita toteuttaa tämän tyyppiset, mutta tätä kautta me saadaan sitten vähän niin kuin ehkä vääntöä siihen, että voidaan niin kuin poliittisille päättäjille näyttää ehkä seuraavaan hallitusohjelmaan tai jonnekin, että nämä saattaisi olla vaikuttavia toimia. Lisäksi siellä on sitten muutakin, esimerkiksi tätä taloudellisia keinoja, koulupäivän jaksamista ja tämän tyyppistä. No sitten, mitä siellä hallitusohjelmassa lukee? Mulla on nyt 3 slaidia, joissa mä oon kerännyt sellaisia asioita, joita mä itse katson, että on merkitystä painonhallinnan kannalla. Nämä ei suinkaan ole kaikki, mitä siellä lukee. Nämä on vähän nyt tällä tavalla niin kuin, henkilökohtaisesti blokkaamia asioita. Sinänsä hallitusohjelmassa ei mainita sanaa lihavuus kertaakaan, että se ei ole sillä tavalla siellä agendalla, mutta siellä on yksi viittaus painonhallintaan ja sitten siellä on useampia viittauksia ravitsemukseen, liikuntaan, elintapojen edistämiseen, kansanterveyden parantamiseen ja näin päin pois, joka kuitenkin kyllä kattaa myös tämän lihavuuden. Eli tämä ainut ravitsemusviittaus siellä on tämä lapsiperheiden kohdalla todetaan, että liikunnallisuutta, painonhallintaa, tervettä, ravitsemusta ja päihteettömyyttä edistetään laaja-alaisesti. Mutta sitten siellä on muuta. Matalan kynnyksen elintapaohjausta, ennaltaehkäisiä toimia, kansansairauksien ehkäisyä ja hoidon vaikuttavuutta. Nämä kaikki liittyy muun muassa siihen tulevaisuuden terveyskeskushankkeeseen, mutta myös muihin toimiin, mitä ollaan toteuttamassa. Siellä on Liikkuva Suomi-ohjelma, josta kuullaan tänään lisää, ja samoin tämä liikuntapoliittinen koordinaatioelin. Siellä on lupaus siitä, että parannetaan arkiympäristöjä, puistoja, viheralueita. Siellä on näitä fiskaalisia keinoja, joita täällä on peräänkuulutettu, virvoitusjuomaveron korotus, alkoholiveron korotus. Siellä on kirjattu myös se, että selvitetään mahdollisuutta ottaa käyttöön kansanterveyttä edistävä vero, joka kohdistuisi esimerkiksi sokeriin. Tähän liittyen on tehty se TEAS-selvitys, mutta toistaiseksi mä en tiedä, että tämä olisi kauhean vauhdilla tämä kirjaus edennyt. Monien hallitusohjelman kohtien kohdalla yksi haaste on tällä hetkellä se, että meillä on tullut tämä pandemia, joka on aika laillakin sitten, sanotaan, vienyt aikaa ja intressiä ja resursseja moniin muihin asioihin, mutta edelleen se kansanterveysvero on siellä kyllä kirjattu. Samoin se, että pyritään vaikuttamaan EU:ssa siihen, että terveyttä edistäviä veroja voisi ottaa käyttöön, koska tämä on myös niin kuin tämä iso ongelma täällä taustalla on nämä EU:n valtiotukisäädökset, jotka hankaloittaa niin kuin tämän tyyppisiä veroja.
Siellä on kirjauksia tuesta liikuntapaikkojen rakentamiseen ja perusparantamiseen ja liikunnan kokonaisrahoitustason ja tämän tyyppistä. Sitten siellä on melko paljon kirjauksia liittyen joukkoruokailuun, kouluruoan kehittämisohjelmaa, välinpalan toteuttamista, julkisten hankintojen parantamista niin, että kasvisperäisten tuotteiden osuus kasvaa, hankintaosaamisen tason parantamista, tutkimuksen lisäämistä liittyen lasten ja nuorten ravitsemukseen, lasten hyvinvoinnin tietopohjan vahvistamista, päätösten hyvinvointi- ja terveysvaikutusten arviointia. Eli hyvin monenlaisia toimia, jotka on relevanttia myös lihavuuden kannalta. Mä en valitettavasti pysty käymään tässä lyhyessä ajassa tarkkaan se, että mitä näille on tapahtunut tai ei ole tapahtunut, mutta saatte vähän niin kuin sellaista kokonaiskuvaa siitä, että mitä siellä lukee, ja sitten mä tietysti mielellään vastaan kysymyksiin, jos niitä on. Okei, mutta lihavuuden ehkäisyyn liittyy tietysti paljon myös haasteita. Ja osa näistä on sellaisia, että niitä täällä on jo niin kuin sivuttukin. Eli vaikka meillä nyt on kasvavassa määrin tietoa lasten painosta, niin kyllä se on edelleen mun mielestä aika surullista, että vaikka joka ikinen muksu moneen otteeseen siellä punnitaan ja mitataan, niin tavallaan tiedot ei ole sitten täysmääräisesti käytössä. Eli tavallaan, että meillä on niitä puutteita siinä, että niin kuin mikä se lihavuuden tilanne on. Meillä puuttuu se lasten ja nuorten ravitsemusseuranta täysin. Siitä on se hallitusohjelmakirjaus siellä, mutta se ei ole kauheasti nyt edennyt. Ja tämä on minusta myös niin kuin iso ongelma, koska jos me ei tiedetä esimerkiksi, mitä meidän lapset ja nuoret syö, niin meillä on aika vaikea sit miettiä niitä toimenpiteitä. Ja Suomi on yksi harvoja Euroopan maita, jossa tällaista lasten ravitsemusseurantaa ei ole koskaan historian aikana toteutettu. Että kovasti toivoisin, että vaikka resurssit on niukat, niin rahat löytyisi siihen, että saataisiin edes se kerran tehtyä. Sen jälkeen meillä on sitten helpompi ehkä muodostaa indikaattoreita ja katsoa ja käyttää vähän semmoisia kevyempiäkin menetelmiä. Samoin ehkä meillä on vähän hankaluutta siitä, että semmoinen kokonaisnäkemys eri keinojen vaikuttavuudesta on aika heikko. Että kuuntelin tuota edellistä erinomaista esitystä niin kuin psykologisista tekijöistä, joiden merkityksen olen sata varma siitä, että ne on yksi ihan keskeisiä. Ja niin kuin Kirsikin sanoi, että psykologit on tärkeä ammattiryhmä siellä. Mutta tavallaan se, että meillä on kuitenkin aika vähän sellaista konkretiaa monissa asioissa, mitä me voidaan sitten helposti viedä kentälle. Että se vaatii osaamista. Sitten on nämä kaikki elintapojen muutosten haasteet, niiden hyväksyttävyys ja muuta. Tuo kolmonen liittyy ihan spesifisti tähän mun aiheeseeni, eli myös tämän asian niin kuin tietoisuuden nostaminen niin, että näille asioille voidaan tehdä jotakin. Että kyllä se, että hallitusohjelmassa ei sanaa lihavuus mainita ja kuitenkin se on meidän keskeisiä kansanterveysongelmia, niin kyllä se tietysti paljon kertoo siitä, että vielä ei oikeastaan tunnisteta, että näitä ongelmia on, tai ainakaan sitten ei tunnisteta, että niille voidaan tehdä jotakin sellaista, minkä hallitus voisi ottaa niin kuin sinne omaan niin kuin agendaansa. Sitten jos ajatellaan valtioneuvoston työkaluja, niin tämän työkalupakin rajoitteet, vaikka meillä on se lainsäädäntötie, niin sitä pystyy käyttämään äärimmäisen harvoin. Eli suurin osa meidän ohjauksesta on tavallaan tämmöistä aika pehmeitä informaatio-ohjausta, jolloin sitten se jää sen informaation kohteelle niin kuin tehtäväksi valita, että toimitaanko niin vai ei. Eli tämä suositusten toimeenpano ja implementointi on aika iso haaste. Ja täällä käytiin aikaisemmin tänä päivänä keskustelua siitä, että pitäisi paremmin seurata sitä, että miten näitä toimeenpannaan. Ja mä kyllä kovasti toivon, että tämä tapahtuisi, tavallaan tämän tyyppistä seurantaa tehtäisiin ihan myös näiden työkalujen kehittämisen suhteen. Sitten on tämä horisontaalisuus, eli tämä ei todellakaan ole pelkästään terveyssektorin asia, vaan tähän tarvitaan kaikki sektorit mukaan. Miten saadaan mukaan valtiovarainministeriö, miten saadaan mukaan OKM, miten saadaan mukaan MMM, miten saadaan mukaan TEMMI, miten saadaan mukaan kunnissa eri hallinnollat, joilla on myös omat agendansa. Eli tämä on niin kuin, tämä yhteistyö on, ja siihen niin kuin yhdessä asioiden tekeminen on ihan keskeisen tärkeä. Sitten ylipäätään lihavuuden integrointi muuhun terveyspolitiikkaan, että miten me saadaan se sinne osaksi sitä elintapojen kokonaisuutta ja palvelujärjestelmän toimintaa. Ja yhteistyöstä on tänään paljon puhuttu. Ja
Mä ajattelin päättää tämän mun esityksen. Tämä on mun ihan vihon viimeinen slaidi, mutta tämmöiseen vähän niin kuin vaikuttamisslaidiin, koska mä nyt tunnistan sen, että mut on tänne pyydetty puhumaan, kun te haluatte, että jotain tapahtuisi. Ja minäkin kovin paljon entisenä lihavuustutkijana ja kansanterveystieteilijänä haluan, että asioita tapahtuisi. Mutta se, että asioita tapahtuu, vaatii hyvin monenlaista toimintaa ja tavallaan monenlaista osaamista. Ja mä itse näen, että meillä on niin kuin 4 asiaa, mitkä meidän pitäisi saada kuntoon, jotta me saataisiin tämä lihavuusasiakin ja moni muu asia niin eteenpäin. Meidän ensin pitää saada tämä niin kuin tiedostaminen, eli se, että saadaan asia sinne poliittiselle agendalle. Sanotaan, että meillä on nyt esimerkiksi kuntavaalit tulossa. 310 kuntaa, kun meillä on. Miten me vaikutetaan siihen, että jokaisessa kunnassa kuntavaali yhtenä kysymyksen on se, että miten esimerkiksi elintapoja edistetään niin, että tämän tyyppiset sairaudet päätyy. Ne pitää saada sinne agendalle, muuten ne eivät myöskään niin kuin välttämättä ole siellä päätöksenteossa. Ja usein saattaa olla, että kyllä tunnistetaan, että lihavuus voi olla niin kuin terveyshaitta, mutta että se on jotain, mikä voisi olla poliittisten toimien kohde, niin sitä ei aina välttämättä tajuta. Eli se tiedostaminen, että hei, nyt on olemassa ongelma ja ongelmalle voidaan jotain tehdä. Eli se, että meillä on olemassa jonkinnäköiset toimintapolitiikat ja työkalut sille, että niin kuin tämmöinen ongelma on tätä ja sitä kannattaisi tehdä, jotta tätä ongelmaa voitaisiin lähteä ratkomaan. Ja sitten me tarvitaan ne toimijat, ne ihmiset, jotka aktiivisesti ajaa asioita. Ja sitten kaikki nämä periaatteessa pitäisi olla joka puolella, missä ratkaisuja tehdään. Eli mä olen tuonne kirjoittanut nyt HIAP, eli Health in All Policies, terveys kaikissa politiikoissa, kaikissa niissä keskusteluissa, missä niitä ratkaisuja tehdään. Jos kunnassa rakennetaan tie, joka katkaisee esimerkiksi lasten kävelyreitin jollekin leikkipaikalle, niin pitäisi analysoida, että hei, mitä se tekee lasten liikunnalle esimerkiksi, ja sitä kautta terveydelle, painohallinnalle ja näin päin pois. Ja tämä pitäisi tehdä sekä horisontaalisesti että vertikaalisesti. Eli horisontaalisesti mä tarkoitan sitä eri hallintokunnat tai eri alat niin kuin meillä eri ministeriöillä, mutta myös sitten niin kuin eri tasoilla. Mä olen nyt siellä ministeriötasolla, sitten meillä on kuntataso, meillä on tulevaisuudessa myös maakuntataso, ja sitten meillä on tämä kansainvälinen taso, jotta me pystytään vaikuttamaan. Ja hei, vaikuttamisessa yksi asia, jonka unohdin sanoa, niin nythän sote-lakipaketti on taas lausunnolla. Eli katsokaa, että siellä on esimerkiksi hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asiat niin hyvin kuin ne nyt voi olla. Ja jos ei ole, niin lausukaa. Lausuntoaika on vielä 25. syyskuuta lähtien, eli sen jälkeen sitten lähtee seuraava mylly katsomaan, että miten näitä asioita viedään eteenpäin. Tämä oli tämä mun osio, niin mä olen pahoillani, että tämä on vähän tämmöistä pikajuoksua, isoja asioita aika äkkiä, mutta mä vastaan mielelläni kysymyksiin, jos teillä niitä on. Kiitoksia todella paljon, ja tämä meidän kaipaama yhteiskunnallinen niin kuin näkökulma tuli hienosti nytten esiin, ja paljon ainakin itsellenikin ihan uusia asioita. Eli meidän pitäisi olla myös ehkä aktiivisempia itse näitä toimia löytämään ja kanavia löytämään, mitä meidänkin on mahdollista sitten käyttää ja viedä eteenpäin. Olikohan meillä yhtään kysymystä tullut sinne? Kyllä, ja chattiin. Muutamia kommentteja. Kiitos Sirpa erinomaisesta esityksestä. Täällä on tähän Kehuva-hankkeeseen liittyen kysytty, että jatkaakohan STM sen rahoitusta, kun se on kai loppunut, mutta sitten ylipäätänsä se, että puhutaan hyvistä käytännöistä tai malleista, mutta välttämättä taustalta ei löydy näyttöä vaikuttavuudesta. Hankkeisiin ja hyviin käytäntöihin pitäisi sisällyttää vaikuttavuus. Terveydenhuolto ei voi tarjota palvelua, joka ei ole vaikuttavaa. Toi on ihan totta, mutta se on iso haaste, varsinkin silloin, kun on kyseessä terveyden edistäminen, jossa tavallaan niin kuin sen toimenpiteen ja sen vaikutuksen väli voi olla niin kuin 10-15 vuotta. Mä sanoisin, että periaatteessa olen ihan samaa mieltä kommentoijan kanssa, mutta kyllä mä oon myös sitä mieltä, että asioita täytyy voida tehdä sen olemassa olevan parhaan tiedon varassa silloin, kun on kyseessä iso ongelma, niin kuin lihavuus. Ja tämä vähän linkittyy siihen, mitä Susanne puhui aikaisemmin niistä psykologian menetelmistä, että se, että meillä ei ole niitä A-tyypin
tutkimuksia, niin ei niin kuin ole minusta riittävä syy siihen, että jätetään asioita tekemättä. Mutta peräänkuulutan kyllä tätä vaikuttavuusinfoa. Mä oon itse ajanut hyvin vahvasti monilla foorumeilla sitä, että meillä olisi enemmän tutkimusnäyttöä meidän hyvien käytäntöjen taustalla, mutta tavallaan se tutkimus ei tule ilman, että on tutkijoita ja muita myöskään, että tutkijoita ja muita, jotka ottaa näitä hyviä käytäntöjä, ottaa myös sen riskin siitä, että esimerkiksi terveyden edistämisen tutkimus on vaikeampaa kuin rokotetutkimus tai joku muu, missä sulla on niin kuin lyhytaikainen, helpompi saada niitä vasteita. Ja ihan kommenttina tuohon vielä, että THL:ssä kehitetään tällä hetkellä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toimintamalli- ja arviointijärjestelmää, että tämmöisiä hankkeita ja ohjelmia niin pyritään arvioimaan. Kiitos Sirpa, tämä oli todella tärkeä puheenvuoro. Mä mietin tätä vaikuttamista vielä ihan sillä tavalla ruohonjuuritasolla käytännössä, että kuka sen vaikuttamisen aloitteen tekijä nyt yleensä on, tai mitä voi tehdä yksittäinen kiinnostunut lihavuuden ehkäisyä tai hoitoa haluava kansalainen, esimerkiksi minä, vai pitäisikö olla taustalla yhdistys, kuten Tervepaino, lihavuuslääkärit, lihavuustutkijat, Syömishäiriöliitto, Diabetesliitto. Kuka se on, joka sen aloitteen tekee niin, että tämä lähtee, tämä tiedostaminen, nämä uudet toimintapolitiikat, työkalujen luomiset, niin miten se niin kuin yleensä parhaiten lähtee liikkeelle? Tuohon ei ole oikeaa vastausta. Mä sanoin, että kaikki olisi mun vastaus siinä, koska totta kai voisi ajatella, että jos on seura tai joku muu takana, silloin enemmän painoarvoa ja kannustaisin kyllä olemaan aktiivinen. Mutta myös ihan yksittäiset kansalaiset, yksittäiset ammattiryhmät. Meillä on paljon politiikan historiassa, jos katsotte niin taaksepäin, niin ihan kokemuksia siitä, että joku yksittäinen taho on nostanut jonkun asian esiin. Ja sitten jos se nousee, varsinkin jos se nousee mediaan ja mediakeskusteluun, niin usein päättäjät reagoi siihen. Mä sanoisin, että varsinkin se niin kuin mediavaikuttaminen on monissa asioissa, varsinkin valtion politiikassa, aika tärkeää. Mä kuntapolitiikkaa tunnen huonommin, mutta voisin kuvitella, että samalla tavalla siellä. Että jos kunnan lehdessä lukee, että tämmöinen ongelma meillä on, mikseivät päättäjät tee mitään, niin se voi laukaista sen, että jotain lähtee tapahtumaan. Nythän meillä oli tällä viikolla Helsingin Sanomissa tästä avohilmon tuloksista, mutta tämä lihavuusteema, eihän se kosketa pelkästään lapsia ja nuoria. Ehkä niiden kohdalla meillä on niin kuin tavallaan kaikki valttikortit käsissä, että me voidaan ennaltaehkäistä aikaisin, mutta se menee tietenkin varusmiehiin, nuoriin aikuisiin, synnyttäviin äiteihin, jotka on painavampia nuorempana ja nuorempana, ja sitten vanhuksiin. Ja meidän käypähoitosuositushan nyt sisältää näitä uusia elementtejä, tavallaan niin kuin läpileikkaa sen koko kansalaiskirjan. Mulla tulee vielä mieleen se yksi teema, joka on ollut kans esillä, ja varmaan tässä hallitusohjelmassa löytyy tämä syrjäytymisen riski, että nämä sitten lihavat nuoret, jotka kokee pienestä pitäen sitä häpeää ja syyllisyyttä, ja joilla ei se perheen tuki ole välttämättä paras mahdollinen, niin kyllä he luultavasti on, en tiedä taas tätä näyttöä, mutta suuressa vaarassa syrjäytymisen suhteen. Että se on niin kuin aika tavalla niin kuin lääketieteen läpileikkaava, mutta myöskin monia yhteiskunnan sektoreita läpileikkaava teema tämä lihavuus. Että kyllä. Mutta niin kun itse kyllä näen, tai niin kun toivoisin, että lihavuustutkijat ja lihavuusyhdistykset tavallaan olisi tässä aktiivisia, mutta tavallaan se, että et niin kun sanoin, mä en nyt viitsin nimetä politiikasta esimerkkejä tässä niin kun julkisesti, että missä on nähnyt, että päätöksenteossa on jotain muuttunut, mutta tavallaan, että ne on joskus olleet yksittäisiä tahoja, jotka ovat vaan sopivalla tavalla päässeet julkisuuteen ja saaneet sen äänensä kuuluviin. Yksi kysymys vielä. Onko tämä tuleva kansanterveyden neuvottelukunta mahdollisesti sellainen verkosto, jonka kautta voisi toimia tällainen aktiivinen kansalainen tai yhdistys, saada äänen kuuluviin? No, kansanterveyden neuvottelukunta on nimetty. Mä näen, että neuvottelukunta on erittäin tärkeä, mutta se on ehkä enemmän sellainen yhteistyöelin.
jossa niin kuin toimii ikään kuin virkamiehiä asioiden edistämiseksi. Sitten kun lähdetään puhumaan siitä, että mitä on poliittisella agendalla, mitä asioita viedään eteenpäin, niin se on enemmän poliittista päätöksentekoa. Et me virkamiehethän ollaan, mehän ei tehdä päätöksiä, me toimeenpannaan niitä ja tavallaan toimitaan siellä taustajoukkoina. Tavallaan niin kuin ne impulssit hyvin pitkälti tulee sitten, sanoisin, muualta. Mutta kansanterveyden neuvottelukunta toimeenpanee kyllä hallitusohjelmaa ja hallitusohjelmassa on paljon kirjauksia tähän liittyen. Ne tekee muutenkin laaja-alaista yhteistyötä, että se on tärkeää, mutta jos nyt ajatellaan esimerkiksi tätä kuntavaalivaikuttamista, mikä mä näen, että se on seuraava vaikuttamisen kohde. Huhtikuuhun on reilu puoli vuotta, nyt on uudet käypähoitosuositukset, on paljon työkaluja, joita voisi käyttää esimerkiksi nämä, mitä mä näytin, ne ravitsemuksella hyvinvointi ja ravitsemuksen poliittinen päätös. Että tavallaan niin kuin sen niin kuin asian herättäminen siellä päässä, toimijoiden herättäminen siihen keskusteluun, niin olisi se, mikä mä itse näkisin, että voisi viedä näitä lihavuusasioita eteenpäin. Täällä on vielä kommentti tähän liittyen, että näistä asioista on puhuttu jo 90-luvulla terveydenhuollossa myös varusmiehen kunnon huonontumisesta, mikä jarruttaa, ja toisaalta sitten täällä on myös kommentti siihen, että hoitoketjujen toteutuminen on kaikkien niiden vastuulla, jotka ketjuissa ovat toimijoina. Tämän lisäksi tarvitaan hyvää johtajuutta. Juuri näin. Eihän tässä mitään uutta ole näissä asioissa. Vähän ne nyt kähtää eteenpäin, mutta aika hitaasti. Aivan, mutta ei auta luovuttaa työtä. Työtä täytyy jatkaa edelleen. Nyt ollaan tämä pala saatu, tämä suositus valmiiksi, ja meidän täytyy pitää sitä esillä. Eikö niin? Se on ainakin yksi selvä to-do-listalla oleva asia. Hyvä.